Hello! Mä oon back, niin kuin näkyy. Ja mä halusin tulla jakaa teille jotain, mitä on ollut meneillään mun elämässä, koska eikö tää on niinku se idea YouTubessa jakaa omaa elämäänsä. Ja tällä kertaa niinku, tää asia tulee olemaan tämmönen projekti. Projekti, joka mulla on ollut meneillään tässä viimeisen puolen vuoden ajan. Ja tän homman nimi on ollut aikuisen vaatekaapit rakentaminen. Mä en tiedä, onko nämä termit kaikista parhaat mahdolliset, mutta näillä mennään. Ja mitä tää niinku mulle on tarkoittanut, mikä tämän projektin sisältö on ollut, niin se on ollut niinku yrittää saada semmosia vaatekappaleita mun vaatekaappiin, jotka on laadukkaita ja jotka toimii vuosien ajan. Se on jotain, mitä mä oon halunnut tehdä. Okei, kaikki ei halua tehdä niin. Ja mä en tiedä, onko aikuinen se oikea sana kuvastamaan tätä niin kuin tyyliä rakentaa vaatekaappia. Mutta joo. Se on kuitenkin se, mitä mä niin kuin sanon. Ja tätä ennen siis niin kuin joku vuosi sitten, reilu 2 vuotta sitten, niin kuin aina ennen, niin mitä mulla on niin kuin ollut meneillään tuolla, tarkoittaa mun vaatekaapissa, on ollut paljon liikettä, niin kuin paljon uusia vaatteita, halpoja, huonolaatuisia ja paljon niin kuin vanhoja huonolaatuisia vaatteita niin kuin koko ajan menossa ja tulossa. Ja se niin kuin ajallaan toimi, koska mä en vielä tiennyt mun tyyliä ja niin kuin, jos mä ostin joku vaatteen, niin mä yleensä tykkäsin sitä joku 2 kuukautta, bla bla bla, ja sitten mun tyyli taas muuttui. Mutta nytten, kun mä oon niin kuin, saanut rajattua mun tyyliä, niin asia on toinen. Ja mä haluan sellaisia vaatekappaleita, jotka niin kuin toimii vielä 10 vuoden päästä. Mä tiedän, tosi kunnianhimoista 10 vuoden päästä, mutta kyllä. Näin. Ja mä ajattelin jakaa tätä teille, koska ehkä te ootte läpikäymässä samoja asioita ja haluatte jotain inspiraatiota ja vähän sitä, että mistä niin kuin löytää vaatteita ja myös millä hinnalla, koska mä oon aikamoinen alehaukka, okei. Ja mä tiedän, että nämä vaatteet ei ole enää alennuksissa ja saatavilla, mutta ehkä tää niin kuin inspiroi teitä. Tää tieto siitä, että niin kuin haukkailemalla ja niin kuin pitämällä silmät tarkkana ja näin poispäin, niin voi saada kätösensä tosi hyviin ja laadukkaisiin vaatekappaleisiin. Mut joo, tää video tulee olemaan varmaan aika pitkä, koska mä tykkään puhua vaatteista, niin ottakaa joku juoma käteen tai ruvetkaa meikkaa. Niin mä yleensä teen. Mä rupean niinku meikkaan laittautua, jos mä laitan joku YouTube-videon siihen viereen auki. En tiedä teistä. Anyways, aloitetaan. Okei, ensimmäinen vaatekappale, josta me tullaan puhua, on tää mekko, jonka mä ostin Asokselta. Tää on J. Lee-merkkinen ja mun muistaakseni alennettu jostain 255 €. Tämmönen muistikuva mulla on. Joo. Ja itse asiassa mä muistan, mä ostin tän niinku back 2016 joulun jälkeen. Joo, mulla on tästä hauska tarina. Okei. Mä pongasin tän niinku Asokselta siis, kuten mä sanoin teille. Ja mä olin silleen, damn, niinku, tän mä tarviin mun elämään. Tietenkin, niinku upea mekko, ihanaa kangasta, tää on siis silkkiä. Ja tosi hyvässä tarjouksessa. Ja mä oon mun äitin kanssa, mä oon silleen, niinku äiti katoo, että niinku mä haluan tilata tän, eikö ookin hyvää, eikö ookin hienoa. Ja mun äiti on silleen, Sofi, missä sä käytät tällaista mekkoa? Ja mä vastasin, no treffeillä mun poikaystävän kanssa, elokuvissa mun poikaystävän kanssa, illallisella mun poikaystävän kanssa. Ja äiti on silleen, niin anteeksi minkä poikaystävä, koska ajallaan mulla ei todellakaan ollut mitään poikaystävää. Ja mä oon silleen, asia kerrallaan äiti, eka tää mekko, sit ehkä se poikaystävä, okei. Ja nyt niinku fast forward tähän päivään, niinku viikko sitten, niin mistä mä löydän itteni? Elokuvista. Mun poikaystävän kanssa tää mekko päällä. Joten jos ette ikinä kuullut se sanontaa, että pukeudu, ottakaa siinä sanonta oikein. Älä pukeudu sitä roolia ja paikkaa varten, jossa sä oot, vaan sitä roolia ja paikkaa varten, jossa sä haluat olla. Niin tää on niin kuin elävä esimerkki siitä, että se on totta. Joo. Okei. Seuraavaksi tää mekko semmoiselta merkiltä kuin Whistles. Joo. Tää on myös Asokselta ostettu ja aika samalla tavalla alennettu jostain 200 €
80. Tää on itse asiassa näistä kaikista vaatekappaleista niin kuin viimeisemmin ostettu. Ja mä muistan niin kuin joku pari viikkoa sitten mulla oli niin kuin tosi rankka päivä meneillään. Itse asiassa mulla oli niin kuin rankka elämä meneillään silloin. Mulla on rankka elämä meneillään edelläkin. Mutta joo. Niin mä sain tämän paketin ja mulla oli silleen jes, tää niinku pelastaa mun päivän, mulle tulee parempi fiilis, näin poispäin, kyllä tiedätte. Mä otan tän, laitan tän päälle ja mä oon silleen kyllä vaan, tää tuntuu niinku todella upealta päällä. Ja mä näytin tän mun niinku siskolle, 9V-siskolle ja mun iskälle sille, mitä mieltä te ootte. Mun iskä filastaa ihan täysin. Mun 9-vuotias sisko on todella suolainen tapaus. Siinä rajoilla niinku brutaalin ja niinku todella sarkastisen välillä, okei. Ja se huomaatti heti sitä, että tää ei niinku istu mun tästä. Te huomaatte, mutta siis tästä. Tää mekko ei istu mun. Antakaa mulle sekunti. Tää mekko ei istu mun vyötäröltä, joo. Ja mun sisko on silleen, että hei, ehkä sun pitäisi niinku ommelasta sisään. Ja mä oon silleen, kyllä sä tiedät, niin mun käsityötaidot niin toi ei tule tapahtumaan. Ja mun sisko edelleen jatkaa niin todellakin. No sitten ehkä vaihtoehto B, lihominen sopisi paremmin, sen sä ainakin osaat. No kumpaakaan ei ole tapahtunut, ja tää on edelleenkin löysävyötäröltä, mutta mä annan se anteeksi tälle mekolle, että tuntuu niin hyvältä päälle, jos tää heittää takin päälle, niin sitä ei edes huomaa. Ja just edelleenkin mulla on niinku nämä 2 vaihtoehtoa käytössä. Lihominen ja sisäänompelu. En tiedä kumpi niinku on todennäköisempää ja helpommin toteutettavissa. Mut jos se rupee sit niinku häiritsemään mua, niin voin tehdä asialle jotain. Okei, sitten seuraavana vaatekappaleena mulla on tää pusero Ralph Laurenin. Tää on semmoisesta nettikaupasta kuin Boost. Mä sain tän alennettuna puoleen hintaan, eli 100–50 olisiko ollut. Ja niinku, okei, poolopaita näillä leveysasteilla. Do I need to say more? No, really. Niinku, poolopaidat on mitä niinku huomaatte, mä käytän vuoden ympäri. Niitä muutamia kesäpäiviä lukuun ottamatta. Ja tässä tietty tää väri niinku huuti mun nimeä, tai no ainakin herätti mielenkiinnon. Ja mä näin tämän värin niin kuin kokeilemisen arvoisena. Ja mä luulen, että tää toimii. Mä luulen, että tää väri toimii mun niin kuin ihon kanssa. Te voitte kertoa, mitä mieltä te ootte. Toimiks tää mun ihon kanssa? Eka kertaa, kun mä ikinä puin tän päälle, niin mun iska oli silleen, Sofia, se näytti tosi kauniilta. Niin kuin ihan silleen out of nowhere. Sofia, se näytti tosi kauniilta. Mä olin silleen, se varmaan johtuu tästä paidasta. Joten kertokaa te mulle, onks tää väri niinku hyvä. Sopiiko se mulle? Imarteleeko se mun kasvonpiirteitä tai jotain? En mä tiedä. No niin, seuraava vaate, jos mä haluan puhua, on tää tekoturkki. Semmoiselta merkiltä kuin Selected Femme. Tää oli kanssa Boost-nimisestä nettikaupasta alennettu 220–120. Just silleen niin sieltä ehkä vähän tavoittamattomalta hintapuolelta niin tavoitettavan hintapuoleen. Ja mä tykkään tästä, okei, mutta moni ei tykkää. Itse asiassa, jos ollaan niinku tarkkoja, niin tää takin hate-klubi on iso ja siihen kuuluu kaikki meidän perheestä. Paitsi mun iskä. Näettekö te niinku jonkun toistuvan kuvion? Niinku, musta tuntuu, että iskä on niinku ainut, kuka ymmärtää mun tyyliä, mutta jos ollaan rehellisiä, niin mä niinku, mulla iskalla on tosi samanlainen, iska tietenkin ei se ole samanlainen tyyli kuin mulla, mutta silleen samanlaiset ihailun kohteet, mitä tulee niinku naisten pukeutumiseen, muun muassa venäläiset naiset, meillä kummallakin on niinku iso rakkaus venäläisiä naisia kohtaan. Tää kuulostaa nyt niin oudolta, mut siis joo, me oltiin niinku pari vuotta sitten Pietarissa ja niinku iskä koko tämän matkahan silleen, kuin upeita naisia, kuin upea niinku tyyli, kuin upea takki, kuin upeat saappaat. Ja mä oon sille iskä, sä et niinku vois olla yhtään enempää oikeassa. Joten me kumpikin niinku arvostetaan semmoista vähän niinku ajatonta, ekstra tyyliä. Semmoista tyyliä, että ei mistä täällä sanoisi niinku liian
naiselliseksi tai niinku liian näyttäväksi, niin mä ja niinku iskä fiilataan sitä täysin, joten iskä ymmärti, kun mä niinku kotoutin tän takia, iskä oli ihan silleen, damn, toi on upea. Iskä ei kyllä käytä sanaa damn, mut niinku sisältö hänen kommentissa oli sama, hän piti tästä takista, niin kuin olen jo maininnut. Ja tää myös muistuttaa mua 90-luvun niinku hip-hop-kulttuurista, mikä on niinku iso inspiraation kohde mulle pukeutumisessa ja niinku elämässä yleisestikin, niin tää on ollut mun mielestä ihan vörtti lisää mun aikuisen naisen vaatekaappiin. Okei, seuraava vaateasuste, josta mä haluan puhua, on tää laukku Urban Codelta. Olipas rumasti lausuttu Urban Code. Onks se silleen? Mä nyt menis takuuseen, mä en näe tässä mitään niinku lipukettakaan. No anyways, tää oli kanssa nyt niinku, tää on niinku näistä kaikista, täällä on ollut isoja alennuksia, mutta tää on niinku, no isoin alennus. 260 mä haluaisin sanoa, alkuperäinen hinta. Alennettu eka 90, jonka jälkeen Black Friday, eli niinku way back marraskuussa tämän laukun niinku ostin itselleni, niin siihen päälle, ja tää tippui jonkin 60 €, joten bim bam boom, 200 € pois tästä laukusta ja suoraan mun vaatekaappiin. Ja tää leopardiprintti on ollut jotain, mikä on niinku aina ollut lähellä mun sydäntä. Ja mulla on niinku semmonen kokemus siitä, miten niinku, ekan kerran kun mä aloin sille ostamaan omia vaatteita ja niinku panostamaan mun tyyliin, niin panostin mun tyyliin kyllä niinku ihan syntymästä asti. Ei sillä, että niinku se mun panostuksen jälki olisi ollut hyvää tai mitenkään niinku yleisesti ihailtua, mutta mä oon niinku aina kyllä välittänyt mun pukeutumisesta. Mut ekoja ostoksia, joita mä sain niinku itse tehdä, niin oli... Eka ostos, jonka mä sain itse tehdä, oli semmonen leopardi T-paita H&M:ltä. Ja sen jälkeen niinku mun vaatekaapissa on aina ollut jotain leopardiprinttistä. Takki muun muassa, huiveja useampia, erilaisia toppeja. Niinku se on vaan mun mielestä juttu. Ja mä tiedän niinku näiden vuosien varrella, niin leopardiprintti on ollut sille in and out niinku trendeistä, mutta niinku mun kirjoissa ja mun vaatekaapissa leopardiprintti on niinku ikuisesti trendinä ja muodissa ja trendissä ja muodissa. Okei. No, mä luulen, että siinä oli kaikki vaatekappaleet, joita me otettiin tänään. Ja kertokaa, mitä tykkäsit tästä videosta, oliko sitä hauska katsoa. Saitteko tästä inspiraatiota ja niin poispäin. Kyllä te tiedätte, niin jakakaa vaan kaikki ajatukset tuolla alhaalla. Hyvät ja huonot, päivän kuulumiset, ihan mitä tulee mieleen vaan. Mä vastaan aina mun kommentteihin. Jos ette tilannut mua aikaisemmin, niin te tiedätte sen, mä vastaan jokaisen kommenttiin, joten... Niin, eipä tässä muuta. Oli kiva jutella teille taas ja me nähdään ensi videossa. Moi moi!